Ja näin, tervetuloa seuraamaan Resident Evil HD-pelaamista Sorumutalla morjesta. Eipä tässä sen kummempia, lähdetään saman tien jatkamaan, tekemään pusleja ynnä muita pois. Jep. Oliko se nyt tuonne ylöspäin? Mihin se muuten vie tuo ylöspäin tosta? Tiedetäänkö me edes, että mihin toi vielä vie? We do not know yet. Joten hoidetaan vaikka se pusle. Mieluummin. Tietää ainakin, että se pitää mennä hoitamaan, niin miksipä ei saa jää hissi kulkemaan ja... Päästään jonnekin. Onkohan tänne tullut... tosiaan ihan sen takia, että jos täällä on vihollisia, jotka haluaa syödä meidän naama. Anybody out there who wants to eat my face? Oliko se tänne päin? Joo, kyllä. Yksi ainut reitti, mihin mennä. Lähdetään sitten tsekkaa, mikäs täällä on homman nimi. Ei nimittäin oikeastaan hirmuisesti enää pitäisi olla Resident Evilia jäljellä. Ei ainakaan chillinskenejä. Kyllä tässä tekemistä siltikin piisaa, mutta loppu lähenee hetki hetkeltä, ei siitä minnekään pääse. Okei, elikkä nytte, vaikka tässä. Examine. Joo, yes, turn it on, turn it on. Joo, pyöritä. Sillä, että näkee vähän paremmin. Tuohon kohti, joo. Joo, turn, joo. No pyöritäpä vieläkin. Tätä pakkia ja käännetään, niin nähdään vähän se, joo. Ja joo, pyöräytä. Se on siinä. Se on kyllä kumma homma, että se ei halua pysyä. Joo. No. Flashing buttons, press one. Joo. Mitä? Kolme. Kaks. Neljä, yks. Mitä ihmettä tässä pitäis niinku tehdä? Nothing happened. Mitä tämä nyt olikaan taas? Mitä? Siis 4, 2, 3, 1. Joo. No eikö mun pian noita laittaa sitä sillä lailla? Niin minä ymmärrän. Ehkä minun ei tarvi niitä laittaa. Muuta kuin täällä sitten, että hei, 4, 2, 3, 1, saat tuosta linkin itselle. Hei, en mä oo ihan varma. Ja samaan tien rupeaa aivastuttaa, vaan hyvää päivää. Ei! I fucked it up! Juus, nyt perkele, kun aivastuttaa samalla, niin ei pystynyt keskittymään. 4, 2, 3, 1. Joo. 4. 2, 3, 1. It looks like the power has been restored. Yay! Let us celebrate and drink our asses off. No, kahvia. Minulla ainakin on kahvia ajettu. So nice, so good. Noni, meillä on hissi toiminnassa. Alleluja! Ja minne me tällä mennä? Alaspäin jonnekin, mutta minne? There's an elevator switch present, yes. Nagato. Jill! Barry? Hey. Thank God you're safe. Oh, Barry! It's Barry, everybody! You too, Jill. A noise I heard brought me down here, but... But what? I didn't expect to find a place like this. Yeah, what is this place? Have any idea as to what might be at the bottom? There's only one way to find out. Joo. Lähdetäänpä tutki. What's at the bottom? Synkkä pimeys. We're here. Kuulostipa tutulta. What the hell is that sound?
could be a person. Maybe. Jill, go check it out. Miksi et sinä mene? We had enough surprises for one day. I'll stay here and secure our escape route in case something happens. Okay. Joo. Älä nyt sitten lähde mihinkään karkuun itse yksinään tai mitään sellaista, Barry. Barry. Joo, minkäs näköinen alue? Tuolla on item box. Yeah. Sanoin, että täällä olisi jotain niin kuin mukkaankin otettavaa, mutta mitähän kaikkia täällä voisi olla. Tsekataanpa tästä ympäriltä vähän sen. Eikä vielä on näkynyt mitään. Item box annettu, mutta miksi? Ehkä tää kränkki tai joku vastaava voi jää itse asiassa tarvia. Kumpikahan se oli? Kun en ole varma, että tarvitteeko jotain, niin eipä mennä ihan vielä. Mulla on semmonen muistikuva, että tuolla tarvitti kränkkiä jossain kohtaa. Ja mahdollisesti shotgunin. En ole tosi aivan varma, niin käyvän pääsin kahtomassa, että mikä täällä on homman nimi. Mitäs täällä löytyy, onko täällä jotain itemeitä? Ainakin se on kovasti väittää, että jossain jotain pitäisi olla. Mikä tää on? Garbage compactor, there's a switch preset, joo. Okei, tänne pitää tuoda joku laatikko, että sieltä saa ja sieltä laatikosta jotain key itemia, että päästään jossain muualla sitä eteenpäin. Sure. Mistähän mä löytäisin äkkiä laatikon tähän, että... Where can I find the box? Oliko tässä jotain? Ei. Ainakaan semmoista, mitä voi työntää, siis menehän ylöspäin. Yeah, you want me? Siinä on muuten... Handgunin panoksia. Magazine. Jep. Joten... Vissinkin tänne suuntaan. Mutta kun meillä puuttuu se boksi täältä, jos jostakin tänne pitäisi saada tulemaan, vai onko täällä jossakin boksi, mitä voidaan liikuttaa? Ei kyllä näe mitään. Okei. Okay. No, minäpä menen tänne päin sitten. Come on, Jill. Seuraavaa huonetta kohti kahto, mitä täällä vuorostaa. What's in here? Hello? Aha, nyt näyttää aika lailla hippaleikkialueelta. Joo, se on muuten aika varmaan tämä. Onkohan tämä nyt just eikä melkein se, miksi mä tätä luulen? Käyväs kahtoo ensin nää tilanne, mitä tavaroita täällä tarvittiin. Mitä? Missä olet? Jossain lähellä se tulee, mutta mistä se tulee asemalta? Kai? Siellä sinä olet, oh no. Creepy speed, god. Creepy. Pelottavan näköinen se edelleen on. Se ei niinku mitään pahaa suoranaisesti halua, mutta... Minkäs sille voi, että on vähän sen niinku paskaan tilanteeseen Umbrellan takia näköjään joutunut. Seuraappa minua tänne päin vähän sen matkaan, niin minä lähden täältä tutkiin. Joo. Täällä olisi mahdollista ottaa full heali. Sehän voi vaikka äkkiä ottaa ja miksata, why not? Come on, Jill. Sitten siitä se. Ota. Tekit. Sitten... Nyt te kerkiä miksata kombain, noin. Sitten kahtoo vähän, että mikäs täällä nyt oli homman nimi.
Minnehän suuntaan sä haluaisit, että mä täällä mee? Siinä on jotain. There's some kind of lever here. Pull it. Joo. Okei. Okay. Jonkun oven lähettyvillä. Anteeksi. Lisää minä menen tästä välistä. Äläpä nyt vihti! Minä en oo sinulle tehnyt mitään. Älä oo tommonen. Haluan nimittäin selvittää, että mikä se näistä metalliovista on. Se on tuo. Joo, okei. Okay. Elikkä se on täällä päin. Se on vissiin muuten sitä kiinni. Joo, Doris Locked. Ja se on vielä ajoitettu. Okei. Okay. Kyllä tuossa aika paljon on aikaa laitettu. Mitä sinä nyt huuat? Miksi sinä olet noin aggressiivinen? What have I ever done to you? Lisa, please. Pitäkö täältä taas löytää ulos? Joo, menossa oikea suunta. Mikä vasta hakkee haulikko? Ja... Pitäisikö meidän toi yksi heltti ehkä käyttää? Mihin se... Miten pahasti se meitä löi oikeesti? Cautioni asti. What the fuck, Lisa? What did I ever do to you or your family? Barry, mitä vittu? You what, mate? Oh, Barry. Barry otti jalaa tälle. Pääsikö täältä kierrettä? Eipä tietenkään pääse. Tänne ei muuten jotain saa hissiä tänne alas. Joo, ei täällä mitään nappia sille ole tietenkään. Voi jumalauta, Barry, mitä teit. Voi jumalauta, mitä mies teit. No, tuota me nyt ei ainakaan tarvita mukaan, eikä... No... Se shotguni tosiaan sieltä valmiiksi. Noin. Sitten... Tuoda joo. Veikkaan, että me saadaan ihan hyvin. Hiilattua ihteä mennä tällä, jos se ei fainiin asti, niin ainakin orange caution pois. Joo. Otetaan ja käytetään toinenkin, ei se haittaa. Niitä on ihan käytettäväksi asti meillä, niin miksi päin. Noin. Ja... itse asiassa Nati heitti meille lisää panoksia. Mukavaralta. Otetaan nuo. Niitä nyt ei suoranaisesti vielä tarvitse, mutta samahan ne olla mukana sitten, jos siellä joku tulee meillä aukoon päät. Ei siis lisää, vaan siis ihan jotain muita vihollisia. En mä lisää aio ampua. I will not shoot her. Se on vähän aggressiivinen silloin tällä, mutta olokot. Ei se minua haittaa. Elikkä. Missäköhän kohtaa se viippuu oli? Se on niinku jossain tuolla. Lisa, where are you? Lisa. Missä sä oot täällä? Siinäpä sä oot tietenkin. Vivun vieressä. Mietin, että voinko mä sua tässä ehkä väistää. Tässä on hyvin tiukkaa kyllä väistää, jos meinaa onnistuu. Nyt! Eihän se voinut onnistu. Lisa, please! Ihan sama. No älä nyt huua siellä. Älä nyt oo tuommonen. Pullit, joo kyllä. Sitten vielä kertaalleen kahtata, että lähden varmasti oikeaan suuntaan kartalla. Joo, no se nyt on ihan sama kumman kautta menee, kunhan menee. Sitten tänne päin. Eikö ookki? Joo, on hyvä. Juus. Ei ku... Some kind of mechanical book. We put something special on it. Something special. No
No miten? Ei täällä ole mitään. Enkö mä voi... Enkö mä voikaan haulikkoa tuohon laittaa? Mitä muka? Pitääkö mun ensin tuolla käydä jotain hakki? Tuolla toisella reitillä. No haetaan jotakin sieltä varmaan sitten ensin. Fine game! Something special on it. Onko sillä väliä, kunhan siinä jotakin on stoppaamassa, niin... Älä lisää vihti. Elää huua mulle nyt. Älä kehtä. En minä oo mitään tehnyt. Joo. something special on it. Kunhan siinä jotakin olisi stoppaamassa, niin eikö se nyt pitäisi riittää? Tai ei näköjään, eikö se pitää olla jotain spesiaali? Joo. Haloja. Ahaa. Aivan justiinsa äsken itse vielä sanoin, että pitää jonkinlainen laatikko ehtiä ja pitää käydä se laittaa puristuksi. Siinä vieläkin vähän uskaltaa. Come on, Jill. Push it. Noip. Sitten tosi jos tuolla laatikon sisällä jotakin on, niin eikö se siinä puristaessa, kun se rikkoo, niin eikö se mene hajalle samalla? Kaiken järjen mukka. Ehkä se on niin kestävää tai jotain, en minä tiedä. Noin. Ja sitten... Siitä painoppa. Joo. Start it up, start it up! Noniin. Mennään taas. Hei, minä tiedän, se liikkuu. Saanko minäkin liikkuu? Kiitos. Onko täällä huoneessa muuta? Sanoit, että täällä on vielä jotain muutakin. Mitä muka? No ihan oikeestikko. Joo, se väittää, että täällä huoneessa olisi jotain muutakin. Do you see anything? Häh? Missä mukaan ja miten? Don't see shit. Ja tänne pääsee kiipiämään. Okei. No joho, olipa kyllä ja piilotettu aika hyvin, pakko myöntää. Täällä on nimittäin Magnum Roundseja odottamassa myöskin. Uulala, baby! Ota vaan, ota kaikki nyt, Chilli, äläkä jää mietti. Take everything you can. Elikkä me käydään... Niin, no, arkun kautta pitää mennä kuitenkin. Onko enää mitään? Nyt ei oo enää mitään. Holy shit. Noniin, käänny. Tuu alas. Magnum Roundseja, my goodness! Tuohan pitää muistaa, että herran aika täältä sai 6 Magnum panosta vielä mukaan lisää. Niitähän on nytte... Hetkinen, 12... Onko niitä melkein niinku jumalista jo kohta 30 kappaletta? Vai onko niitä jo yli 30 kappaletta? Saattaa olla. Jumalista, että on hyvä määrä. Joo, minne suuntaan? Se riippuu ihan lisää sinusta, missä sinä osaat siellä. Moi moi, mitä tytteli? Olen nätti pikku tyttö. No joo, niin olet. No, now arguing here. Joo. Tänne? Joo. Hieman meinaa olla vähän se semmonen tuo alue, että pitää ne kahtoa koko ajan, miten mä tuolla liikkuu, kun kamera kääntyy niin monesti moneen eri kertaan, niin meinaa välillä mennä hukkaan. Mitä heitä on kautta? Mun piti mennä ja minne. Mutta joo, ihan jees. Että saattaa mennä suuntavaisto aika äkkiä sekaisin. On nimittäin muutamiakin kertoja joskus mennyt. Right. 18... Ei niitä ihan 30 ole, mutta ei se kovin kaukanakaan ole. My goodness. Mitä niitä on? 20... Mitä? 18, 19, 24. Joo. Sitten nämä...
tuonne takaisin. 112. Joten haulikkoakaan me ei tarvittu nyt siis mukaan, niin... Se tekis vaikka suosiolla näin. Combine. Nui. Suosi olla näin tekee, niin ihan jees. Sitten nuo. Tuonne ottamaan ja tuolta otetaan lisää noita handgun panoksia. Noin. Ja sitten mennään puristelle. Let's do that, shall we? Hemmätti vielä, että tulee hitaasti tehtyä yhtään mitään näköjään tämän jakson aikana, kun eihän tässä paljon mitään tapahtunut edes. Tai siltä minusta ainakin vähän niinku tuntuu. No, mutta ei voi mitään. Koitetaanpa nyt. Ainakin tää... Lisan kanssa tää hippalekki hoitaa, niin sitten... Sitten voi kahtua, että olisiko suurin piirtein episodi kasassa. Veikkaan, että on. Ja sitten... Näin. Mitähän tuolla oli? Oliko tuolla joku saakeli flamethrower tai joku semmonen? Vähän on tämmönen muistikuva itsellä on. Ehkä. I don't know yet. Joo, puristele. Anna mennä. Noi. Ja mitä siellä on? Siellähän oli liekkari. Hei, anna minun liikkuu. Annahan minun liikkuu, minä näin sen jo. Kiitos. Anna minun liikkuu, peli. Take it. Will you take the broken flamethrower? Broken flamethrower? No en ihmettele yhtä. Mä luulisin, että se olisi enämpikin kuin vähän rikki, että se olisi ihan täysin mäsänä paskana. Hajalla. Murskana. No joo, ei ollutkaan. Joo, ylös vaan. Jännä, että se tuolla ei slaidaa tuolta sivulta tuo tikka, ette. No joo, ihan miten vaan. Sitten takaisin. Sitten takaisin, ja nythän me tämä hyppaleikki oikeastaan osataankin, ja jos se lisää meitä sattuu nyt huitasemaan, niin sitten meidän pitää yksi heltti käyttää. Can't help it. Jos se on jälleen kerran odottamassa siellä samassa paikassa, missä se viimeksikin odotteli. Lisa, missä sä olet täällä? Lisa! Sano jotain. Älä sanokaan mitään. Voisinko mä liikkua nopeampaa, jos mulla olisi unekaivattuna kaikki mahdollinen? Oi! Varmaan se kahta taas suuttuu ja rupeaa huutta. Sitten katsotaan... Portaatte jälkeen tonne päin. Joo. Oliko tänne suunta? On. Vieläkin eteenpäin. Ja... Juus. Noin se käy. Sorry Lisa, minä nyt jää enempää sun kanssa tänne hippaleikkiä harrastaa, että I gotta go girl, I gotta go! Puslet ja tehtävät odottavat. Sitten lähdetään kahtoon mitä täällä seuraavana. Joo. Täällä on jotain siis meille otettavaa, mutta mitä se jotain on? Okei, tämä on se huone, missä me saadaan lukea lisää tota Lisan storista ja hänen perheen storia. Se on juurikin tämä paikka. My god. Missäköhän se lappunen täällä on? Se pitäisi olla täällä huoneessa jossakin, enkä mä haluan sitä missata. Old beat up dolls and used candles, joo. Joo. Mutta onko siellä mitään muuta? Eikö oo mitään muuta? Okei. Okay. Has died out, but it shows signs of use. Huge collection of various kind of dolls, they're all faded and worn. Tää on aika creepy kyllä joo, että täällä on näin perhanasti laitettu kaikkia tämmösiä nukkeja. I don't know.
Osittain se tuntuu, että tämä voisi olla lasten joku, lapsen joku leikkihuone, mutta kyllä tässä on jotain omaa kriipiä ja tunnelmaakin. Oh boy. No, lähdetään kahtoo. Jaha, käärmeitä, niinpä tietenkin. Miksi ei? Hyvä, kun minulla ei ole mitään, millä mä voin poisonia parantaa, niin samaa juosta oikein äkkiä nyt vaan pois tuolta. Ah, täällä se on. This bed is still warm. Joo. Joo, se on hyvin lämmin peti. Mutta täällä pitäisi olla luettavaakin. Siellä on joku boksi muuten tuolla, okei. Tämä täällä. Take the jewelry box, otetaan vai? Eikö täällä mukaan ole sitä luettavaa? Missä se on? Siinä on ainakin däkkeri kimaltelle. Joo. Enkä minä oikeesti muista, että missä se lappu on, kun minusta tuntuu, että se olisi varmana ollut, jos sain tässä huoneessa. Joku tämän näköinen huone. Joo, en minä tässä näe enempää. What the fuck? What the fuck indeed? No, examine. What the fuck? Voinko se vaan avata? Se voi vaan avata. No, se oli hirmuista, että pusleja laitettu kyllä täyteen. Se vaan avata. Miten tämä saa auki? Jaa, se on täällä sisällä. A family picture and notes, ne on täällä sisällä, niinpä tietenkin. No en mä sitten muistanut väärin. Tai no muistin väärin puoliksi, joo. Anyways. Joo, lisää hänen äippä ja iskä siinä tosiaan. Huhhuh, tämä tarina. There's something written on the back. November 10, 1967. Progenitor virus administered. Jessica, administered virus type A. Plasma losing of tissue during cell activation. Virus fusion and negative action disposed. Lisa. Administered virus type B. Plasmolysing of tissue during cell activated. Virus fusion positive but delayed fusion. Body modification observed constant result status continuous protective observation. George action terminated November 13, 1967. Yeah. There's a journal left by someone. November 14, 1967. I feel dizzy after that shot they gave me. I don't see mom. Where did they take her? She promised that we would escape together. Did she escape alone and leave me behind? November 15, 1967. I found mom when we ate together. I was very happy. But she was a fake. Not my real mom. Same face, but different inside. Have to find mom. Have to give face back to mother. I got mom's face back. Nobody can have my mom except me. I attach her face to me so she doesn't go away. Because mom's sad when I meet her without her face. Oh gosh. Kantaa sitä äidin kasvoja niinku mukaan. Huhui. November 17. 1907 ei ole ihan varma mikä vuosi. No joo. From inside box, scent of mommy. Maybe true mother there. Stone box hard. It hurt. Steel rope in the way. Can't see mother because four stones. Siinä on vinkki sitten johonkin myöhempään. Oh god, Umbrella. Ah. Joo. Joo, eteenpäin, eikä täällä vissinkään muuta ollut. Olisin voinut kyllä äsken tarkistaa, että mitä se kartta näytti. Että se näyttää, että täällä on jossain jotain, mutta voisiko se olla mieluummin ehkä... Ei! Niinku täällä suunnalla. Ei! Joo, täällä on jotain, mitä te ootte. Vihreä herpi. Joo, no sehän kelepani niin me saa jää itselle... Fine. Sitten ehkä tuokin voitais ottaa varalta mukaan. Koska nuo perhana spiders... Spiders? Hämähäkkejä ne on, jumalauta. Noin. Onko muuta enää täällä? Nyt tää on tyhjä. Joo.
jonkinlainen bossi meillä pitäisi ihan kohta tulla. Näin minä vähän muistelisin, mutta onko se jo nytte? En ole ihan varma. Laitas kahtoo.